ID Control Oy on Suomen johtavia henkilökorttien toimittajia ja sen lisäksi me toimitetaan henkilökortteja useihin muihin 10 maihin. Ja nyt me ollaan sitten siihen kortin ympärille rakennettu erinäköisiä tunnistautumisratkaisuja. Tässä meidän vieressä näkyy tämmöinen aika mahtavan näköinen porttijärjestelmä. Siinä näyttäisi olevan kulunvalvontapistettä, tuo näyttäisi olevan kameraa, tässä on porttia. Kerrotko vähän, miten tämä laite toimii? Joo, eli käytännössä tämä on tämmöinen ihan liikuteltava työmaaportti ja siihen on rakennettu sitten tämmöisen 3G-antenni ja se keskustelee nämä kamerakuva sekä sitten tämä kulunvalvonta lähetetään TCP/IP-yhteyden läpi meidän palvelimelle Helsinkiin. Kerro Kimi, miten yritys lähtee hankkimaan itselleen tällaista järjestelmää? Eli käytännössä yritys ottaa meihin yhteyttä ja me käydään sitten kartoittamassa se työmaan tilanne, kuinka monta porttia sinne tarvitaan, mihin ne sijoitetaan ja sitten ne asetetaan toimintaan. Mikko Knuuttas, ID-kontrollilla nämä kulunvalvontaan liittyvät ID-kortit on myös tärkeä tuote. Kerrotko mulle vähän niistä? Joo, eli ID Control valmistaa asiakkaalle joko palveluna meidän toimistolla tehdään näitä kortteja. Asiakkaalla on mahdollisuus ostaa tuommoinen muovikorttitulostin tai vuokrata sellainen ja tehdä itse näitä kortteja, että kumpikin vaihtoehto aina asiakkaalle esitetään. Minkälaisia turvaratkaisuja näihin kortteihin sitten liittyy? Samoja tunnisteita, mitä on seteleistä tuttuja, käytetään nykyisin myös näissä henkilökorteissa, eli erilaiset hologrammikalvot, UV-väritulostukset, lisälaittein havaittavat mikrotekstit ja siellä on aika paljon, mitä sitten aina asiakkaan kanssa henkilökohtaisesti käydään läpi tarkemmin, että minkälaista korttia laitetaan. Tähän suunnitteluprosessiin tarvitaan ammattilaisten apua. Te olette varmasti se oikea instanssi sitten, kenen puoleen kääntyä. Tehdään jopa kuvauspisteestä lähtien, että meiltä saa kamerat, oikeat etäisyydet, säädetään kamerat valmiiksi, että tässä ei asiakkaan tarvitse muuta kuin toisen istahtaa kuvattavaksi ja toinen painaa nappia, niin otetaan kuvat, siirretään kortille ja kortti tulee tulostimesta ja se on niin kuin kerralla siinä hoidettu.